Eli nyt on lauantai-aamu ja ollaan täällä Annankadulla Aku Hirviniemen kanssa. Muistellaan hieman tuota viime maanantai-aamun episodia, niin milläs mielellä Aku sä sitä muistelet? Joo, no hämäriä yksityiskohtia. Tässä on nyt tää sun autos ja näkyy tää säpäleeksi rikottu lasi. Mä en tiedä saako sitä tuonne kuvaan, mutta kyllä tästä Skraidusta näkee, että meikäläinenkin niin aikamoinen tappokone on. Että onnellinen, että mä en jahdannut sua Mannerheimin patsaalla. Mutta syvä anteeksi pyyntö tästä kaikesta ja nöyrin mieliin ja katuvaisena tietysti tässä, että huonoa käytöstä. Jees, ja mä voin itse todeta tässä, että me ollaan lehden puolesta Akun kanssa sovittu, että paiskataan kättä ja unohdetaan nämä mahdolliset korjauskustannukset ja rikosilmoitukset sen sileän tien. Mutta sä kerroit äsken, mitä sille Venlapatsalle on tapahtunut, niin kerrotko hieman, missä se on nyt? Joo, se on itse asiassa mulla himassa. Sehän säilyy ehjänä. Mutta mä ajattelin, että koska se ei ole mun Venlapatsas, mä vaan riistin sen meidän muulta työryhmältä. Tietysti katkerana siitä, että en itse saanut omaa henkilökohtaista Venlaa, mutta ajateltiin, että me laitetaan se semmoiseen vitriiniin ja laitetaan siihen teksti, että tarvittaessa rikollasi. All right, ja kätellään tässä nyt vielä sitten. Kiitoksia. Kiitos. Ja anteeksi. Ja yes. Erittäin rehtiä. Kiitos Panu. Yes. Kiitos Aku.